no niin, hyvä. Tää on hyvä homma. No niin, moikka. Jep. Eli Rask, Rinne, Teräväinen, Aho, Filppula, Donskoi, Ristolainen. Yksi vielä luupuu tosta. No moikka Sassa. Ei nyt olisi semmonen juttu, että meet hallille ja laitat kamat päälle siellä ja... Ei, meet jäälle, näytät vähän, kovuutta vähän siellä ja yrität laukkoa niin oikein tosissaan ja ehkä jotain kikkailuja ja... No niin, hoidat se alta pois, kunnialla vaan. Joo, tsemppii sinne. Hyvä, kiitti, moi. Joo, eli Barkov tulee. Onks nää hyvät nyt? Kyllä. Alright, legendaarinen titaanien taistelu. Hallitseva mestari Putkola vastaan J-Man. Summer Campin idea on yksinkertaisesti selvittää, kumpi on parempi kapteeni, minä vai Putkola. Joukkuetkin on näköjään jaettu, joten tässä päästään aika nopeasti kilpailemaan. Tänä vuonna Putkolan joukkueeseen päättyi Tuukka Rask, Rasmus Ristolainen, Sebastian Aho sekä jo viime vuonna kenttää dominoinut Valtteri Filppula. Kun taas minun joukkueessani maalia tilkitsee Pekka Rinne, kentällä Jonas Donskoi, Aleksander Barkov ja Teuvo Teräväinen. Ensimmäinen skaba tulee olemaan laukaisutarkkuus. Maalivahdit laukoo myös. Kakkoslaji. Legendaarinen lämärin kovuus. Mitä? Pareittain kisataan ja maalivahdit totta kai laukoo myös. Kolmoslajina rankkarit. Mulla on sulle salainen ase. Oi! Hetkinen! Neloslajina. Lätty one-timeri. Viime vuonna oli ainut, joka tei maali. Se muuten pitää paikkaansa. Sen jälkeen tekniikka rata. Hienoa. Ja viimeisenä lajina 3 vastaan 3 peli päädyssä poikittain. 10 minuuttia tehokasta peliaikaa. Sen jälkeen katsotaan, kumpi on tämän vuoden Summer Campin mestari. Luulen, että tässä tulee hyvä homma. Niin, hei. Tuli yksi muuttuja. No, kerro. No, mä en pysty vetämään. Mulla on nivunen aika paska. Nivunen? Onks jotain todisteita? Ei tainnut mene kenellekään läpi. Työterveyslääkäri. On tää kyllä. Nivusvamma. Mitäs tässä nyt tehdään? Mä oon hoitanut, sanotaanko, että mun tasoisen tuuraajan. Eli ei osaa luistella eikä lämätä. No, suunnilleen näin ja se on tuossa oven takana valmiina. Vanha mestari! Viittaa apinalaukku. Tässäkö on meidän joukkue? Moro. Mä luulen, että tässä vaiheessa Team Putkolan mahdollisuudet parani entisestään. Vanha mestari. Hei, mennään eteenpäin. Mikään itseään kunnioittava urheiluohjelma ei tietenkään tule toimeen, ellei ole kaukalolaita toimittajia, haastattelijoita kysymässä helvetin tyhmiä kysymyksiä. Joten Viki ja Köpi, halvalla sisään. Tuota palkalla. Mitä Peksi sanoo, kun katsoo toiselle puolelle koppia? No, ei herätä hirveästi tunteita. Jotenkin varsinkin tuo, että Putkola otti vielä tuon tsekkinivusen, niin se ei yllättänyt ensinnäkään. En tiedä, luottavainen olo katsoo tähän meidän joukkueeseen. Aika hyvän näköinen tiimi. Ei ole varmaan kysyttävää, joten ei muuta kuin jäälle ja pelit käyntiin. Ota joukkueeseesi luottopelaaja, joka on aina paikalla, kun häntä tarvitaan. Meiltä ensimmäinen 400 € laina kuluitta ja täysin ilman korkoa 30 päivän maksuajalla. Lue lisää osoitteessa vivus.fi. Putkola poissa. Mahdollisuus vai uhka? No onhan nyt paha, että on kapteeni puuttuu.
Vanha mestari hyvä laittaa paikkoja lämpimäksi. Suoraan koneesta kuitenkin, eikö? Kun mä olin vehkeen päällä lentokoneessa, ihmettelin vähän väkisin, että mitä tapahtuu, mutta kiire on kiire. Kun sä uskot kuitenkin, että Arska mahtuu, niin se Putkola 3-6 koko se saappaaseen, mikä on tarjolla tänään. No, siinähän siinä. Kuinka paljon Jone merkkaa se, että äijä on kuitenkin samalta suunnalta kuin J-Mani, niin se, että olette samassa jengissä ja siinä on Peksikin vielä Oulun miehenä. Kyllähän se merkkaa, se on kaiken ajan, että henki on tänne kasassa ja pohjoisen äijät on tunnettu kovia äijä. Tää on meidän peli. Alright, ensimmäinen laji on laukaustarkkuus. 6 kiekkoa tosta siiviltä paikaltaan, jokaisesta osumasta 1 piste ja kumpi joukkue kerää enemmän pisteitä lajin päätteeksi ottaa tämän lajin nimiinsä ja näin se menee, että hallitseva mestari Team Putkola sai päättää kumpi aloittaa ja Putkola herrasmiehenä sitten sieltä antoi ensimmäisen vetovastuun Team J-Manille, joten valkopaitaisesta joukkueesta ensimmäinen vetäjä viivalle tästä lähtee. Ensimmäisenä tulee laukomaan Alexander Sasha Barkov. Kuka on valkoisten kovin tarkkuuskapas? Se on kyllä Sasha tosta heti täräyttää kuule kaikki. Painaa kaikki? Juu. Kaikki 4. Se on ammattimies. Ai. Vielä vikaa. 3. Rupes tärisee. Kuka leipoo meille? Haluatko Sepä? Sepä, vedätkö ekaan? Valle. No niin, Valle. Hyvä yleisö. Valtteri Filppula. Voin kertoa, nyt sit. Nyt napsu. Ai. Hyvä. Oli. 3. Ei tarvitse tarkastaa. 3. Se myös sisään. Siinä oli 1 vaan. Siinä oli 1. 3. Saako niinku kokemuksella pari lisäpistettä vaan? Tää niinku protesti jättää jo ennen kisoa. Jaha, itse J-Man. Onko 6 vai 7 kiekkoa? Yrittääkö vähän varastaa? Mitä veikkaat, kuinka monta mennään? Mä 4 luota. Anna mennä vaan. On kova jätkä tuot Heimo. Ota 1. Ei mä noin enemmän semmonen pukukoppi tähän ja muutenkin. Osus saatana tyhjään maaliin. Monta siinä meni? Monta meni ohi. Arska, sä oot meillä seuraava. En vähättele, mutta otan noin alakulmat ekana. Joo, helpot. Otan helpot ekana. No niin helppo. Joo. Ari Vallin, vanha mestari. Otahan vähän kauempaa. Ja siitä vaan ihan hyvä. Näytää Vallinin lasten tiiboksista tästä. Antaa palaa. Yksi. Ei. Oho. Morjen! Tarviiko noita enää? 4 ok. En mä taas. Se huidas saatana metrillä niin. Selittää. Voidaanko tässä vaiheessa niitata se, että ei mennyt ihan päikseen vaihto sun ja Putkolan kanssa? Tässä oli se, että mä olisin tehnyt sen 3 kiekolla. Että mä pystyn ampumaan niinku tosta 2 kerralla. Mutta Arskat oli sit seuraavaksi niin paras valinta tähän ja hienosti kyllä kaveri laittanut. Joukko, monta sä meinaat laittaa sisään? Kyllä mä yhteen osun. Teuvo Teräväinen. Easy boy. Lasketaan. Noho. Teuvo pano 4. Oli aika hyvä. Pystyi vastaan siihen. Tuli kova suoritus vastaaltakin. Ja seuraavaksi Putkola-tiimistä Sebastian Aho. Miten nyt porukan nuori seuraavana? Kestääkö pää? Ei kestä. Ei kestä. Ai! Se on ykönen. Yhteen. Kyllä sä oikeassa olit. Ei mitään. Kaikki pisteet on kotiin päin. No. Menikö meillä rytmi sekas? Meni vähän rytmi sekas. Älä jakemasta vasenta. Olisi voinut varmaan vaihtaa. Ei Ne kannata. on Arska pelas
niin hyvin, niin se ei korvaa ton muu. Ja sitten Joonas Donskoi. Mitä luulet, monta donkkari laittaa? Sä oot ollut kuitenkin sen kanssa nyt vähän jäänyt. No, toi on kuva. Mä veikkaan kanssa, että donkkari on hyvä tässä. Jonain vahvuus on just tarkka kuti, että se ei välttämättä ole kaikista kovin, mutta sieltä hyvä esimerkki. Aivan kovin! Sieltä. Jone, come on. Ei. Se on 2. Se on raahelaiselle hyvä. Että... Mun mielestä pitäisi saada ekstra piste tosta, kun täräytti ton paskaksi. Onko tyytyväinen? Ei kyllä. Alanurkki. Yksi meni rikki kuitenkin. Niin meni, siihen on tyytyväinen. Mun mielestä saa 2 pistettä väärin. En halua neuvoa, mutta näet sä tuon oikein kenkälaatikon, mikä tuolla. Joo. Siihen. Mä en osaa ampua räpyltä. Aina kilvellä. Äijä ei oo niin sanotusti räpsämiehiä. Eiks tää? Ei oo. Ja sitten Rasmus Ristolainen. Hieno. Helpot pois. Ai. Nyt siinä meni huuru. Pirste, hyvä oli. Ai hyvänen ai. Nyt ollaan tasoissa. Turhauduitko? Joo, kyllä siitä vähän semmonen junnumainen turhautuminen paistaa läpi. Onko meikäläinen askisa? Nopea veikkaus, monta menee. Ei yhtään. Mä veikkaan, että Peksi ottaa nuo alakulmat pois. Ei sano ylhäällä voi osua millään. Mitä Sassa sanoo? Ainakin enemmän kuin Seiman. En tiedä oikein mitä tähän sanoisi. Se on niin eri ampua tonne tarkkaan, niin kuin me mestarit ammutaan. Ja Pekka Rinne. Yes. Helppo. Peksi. Kato nyt, ei se saa kohdistaa noita. Yeah. Aika paljon. 2! Paremmin kuin Manninen. Maanuolesta. Nämä poimin pois. No. Pelti oli vaikea laittaa. Ja sitten vielä Tuukka Rask. Mitä lähdet tavoittelemaan? Kaikkia tästä. En mä usko, että Tuukka saa kohdettua. Hakee yläpelteen. Se oli 0. Niin se vain meni, että Team Manninen 11 pistettä, Team Putkola 9 pistettä, joten ensimmäisen lajin jälkeen 1-0. Team J-Man, Manninen. Rasse piikkuu. Joo, mun pikki. Ei, mun olisi pitänyt ampua 5 tai 6. Mun pikki. Tuukka Rask. Ei vitsi antaa Tuukalle mitään neuvoja. Ei tarvi antaa Tuukalle, se on aika. Niin kun tästä menet mäkeen. Ei jumalauta! Mitäs Peks? No katsotaan, jos saa kohomaan nyt. Ei, mitä? Onko sulla enemmän maileja mukana, jos jossain vaiheessa pistetään paskaa? Kenet sä näet valkoista eli J-Manin porukan huonompana lenkkiä? Mä oon varmaan aika huono, mutta uskon, että J-Man on vielä huonompi.